Ulkomaalaisten sortaminen Suomessa kuuluu virallisesti sisäasiainministeriön ulkomaalaistoimistolle. Viimeinen onnistunut sortotoimenpide on kirjattu Helsingissä, jolloin 20 Puolasta karkoitettua intialaista oli vähällä päästä sivistyksen pariin. Yritykseksi hän jäi. Ne rättipäät meinas tulla tästä näin ihan vaan muina neekereinä. Tästä näin menivät. Mutta meillä oli omat rotusortojoukkomme asemissa. Tuolla ja tuolla. Eihän sinä peduinit päässeet konkkanenänsä pitämällä. Koirat irti, verkko ilmaan. Siinähän ne sätki ja molotti. Mitä? Ei siitä hebraasta kukaan ota selvää. No me lähetettiin vaippapäät suoraan Ruotsin laivalle. Niitten harmiksi. Toimintamme oli niin salaman nopea, ettei Ahmedien oma lähetystö edes ehtinyt hätiin. Jaha, no entäs nämä kansainväliset sopimukset? No passi, no comments. Ei ne ole mistään kotoisin. Niillä on eri kulttuuria, eri taudit. Kuulkaa toimittaja, niin kauan kuin yksikin suomalainen mies on vailla työtä, asuntoa ja kunnollista naista, niin kauan me siivoamme näitä rajoja.